Hitas, Metsion Pakpa, ja nyt jatkuu sitä Killer Frequency, josta tuli pari päivää sitten eka jakso, käykää tsiikaa, jos olette missannut sen. Ja nyt ideana olisi pelastaa kaikki, tai ainakin yrittää. Ja mä aion siis yrittää niin monta kertaa, että jos yksi kuolee, mä aloitan saman tien uudelleen ja otan eri vaihtoehdon, kunnes se henkilö selviää. Eli tällä jaksolla sormet ristiin, kaikki jää henkiin. Ja tosiaan viime jaksollahan... Mä melkein taas säikähdin tätä, mutta viime jaksolla mulla ei selvinnyt yksikään. Joten tää on omalla tavalla ihan... Jos ei nyt valikoida jotain, mitä mä en oo valinnut, niin se ei oo varmaan niin vaikeaa. I don't know. Ja tällä kertaa mä yritän myös saada Bobin lokkerin auki, koska siellä saattaa olla jotain syvällistä. Ja nyt let's start. Tällä kertaa se nainen ei kuole sormet ristissä. Eli tässä on taas nämä jutut, nämä. No nämä ei varmaan vaikuta mihinkään, joten mä laitan tämän sama, että soita poliisille. Ja sitten täällä. Nyt tää varmaan vaikuttaa kai vähän. No mä en kyllä vieläkään sano, että pysy siellä missä sä oot, koska se menee ikkunan ohi ja tuijottelee sitä tyttöä, joten Viimeksi sanoin tän, että me piiloon. Entäs mä laitan, että juokse? Kokeillaan. Juokse. Totta se ei kuollu nyt. Okei. Okay. Se ei kuollut, eli näissä vaihtoehdoissa ei ole taaskaan vieläkään mitään väliä. Okei. Okay. Mä menen nyt vielä kattoo sitä karttaa, koska mä menen vielä tarkistamaan ihan varmasti silleen, että mä taas johdan sitä väärään suuntaan. Joo, me laitetaan rekordia päälle. Noin. Saanko painaa sitä nappia jo? Saanko laittaa sitä lappia läheiseen? Noin, nappi päällä ja ledydiot. Ei täällä näin. On tämä mappi, eli se on täällä näin. Viimeksi mä laitoin se menee tänne, koska mä oletin, että tästä pääsee läpi, mutta ei pääsekään, se oli umpikuja. No sitten, oikeallehän ei halua mennä, kun siellä on järvi. Ja se pitäisi mennä vasemmalle ja sitten suoraan. Tai sitten oikeelle. I don't know, mutta ainakin tässä pitää mennä vasemmalle. No entäs se Bobby Boo? Bobby Boo. Hetkonen. Mitä tuolla oven takana on? Tuolla oven takana on jotain. Hyi kauhea, en mä halua tietää mitä se on. Se on kuitenkin se murhais. Ja okei. Joo, se on lukossa. No mennäpä katsomaan sitä Bobin kalenteripäivää. Miksi se on merkattu ylös? Täällä näin. Eli Bobin synttärit on 10. oktober 1987. Pitäisikö sitten koittaa... Olisiko sitten tyyliin 10.9... En mä tiedä. Mennään koittaa jotain. Mennään kokeilemaan jotain järkevää, jos se olisi... Jos se laittaisi... 19 ja 10. Olisiko se? Olisiko se tämä? Olisiko se tämä? Ei se ole tämä. I don't know. Mikäköhän tästä voisi olla niinku se oikea? Oho! Mitä? Okei, toi taisi bukata. Mä sain se Bobin Doctor Note. Okei. Eli etuovi on lukossa keskiyön jälkeen. Ja jos on niinku hätä, soita niinku sitä buzzer-juttua. Okei. Okay. No tämähän oli aika mainio ajatus avata Bobin kaappi. Joo, se on sairaus, mutta en mä ois silti uskonut, että tää niinku kertoo mulle näin paljon asioita. Eli tosta on varmaan apua toi tytöllekin. Mut mitä nää sitten on? Okei, okay, tossa on jotain noutteja, mutta no. Nyt mä ehkä saan pelastettua se tytön. Kiitos Bobin. Oh my god, mikä ajoitus. Kelkaas mä olisin vasta seuraavan puhelun aikana tehnyt tän. Se olisi taas kuollut se nainen. En mä siis tiedä, jääkö se nytkään eloa. Varmaan kuolee, kun minä kyseessä. Eli nyt se on tuolla entransen lähellä ja mun pitää käskeä, että menet tuonne vasemmalle. Jos mä saisin yhden pelastettua, niin se olisi perfecto. Ei tälläin... Et ainakaan jää paikalle, et oikealle, et suoraan eteenpäin, vasemmalle. Eli menet vasemmalle. Juokse! Run for your life!
Joo, ne on lukossa ne ovet. Terveisin, luin äsken lapun. Toi kuulosti aseelta, mutta ei se ollut ase, se tiputti sen luu. Hyi, kun kuuluu noin murhaajan askeleet! Hyi, miksi se nosti luurin takasi? I don't like this. This is so creepy. Gluk, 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 gluk. Joo, me ollaan pian takaisin. Me laitetaan musiikkia päälle ja sitten sen neiti saattaa kuolla tämän aikana. Etkö niin jo tämä? Mä voisin jo avata tämän oven valmiiksi, koska miksei. Avataan tämä valmiiksi, ollaan siellä pädäpii, pädäpiim. Tule vain tänne, murhaaja. I'm ready for you. Muuten, jos mä pelastan kaikki, niin tuleeko se murhaaja tänne? I don't like that idea. No, nyt. I'm ready for deals. Ainakin se on vielä elossa. Ei, se meni puhelinkoppiin. No tietenkin se seuraa sua. Se on murhaaja. Okei, kukaan ei ole siellä vastaanotossa. Hän on tulossa ja kerro mitä tehdä. Oh my god, mua toi kylmät värät. Tää musiikki on kauhea. Tää peli on oikein semmoinen, että joo, sun pitää nyt miettiä oikein ratkaisu, mutta mä niin silleen no täällä on, että hakkaa ovea, soita sitä busseria, mene niinku takakautta, yritä mennä takakautta tai juokse pakoon. No, siellä lapussa luki, että pitää soittaa tätä, jos on hätätilanne, joten ehkä mä en kokeile mitään näistä, vaan mä soitan tätä. Likka, okay, soita sitä juttua. Mä luin lappua. Siis mä luin lapusta sen. Sormet ristiin. Jää eloon. Please. Oh, joku on tulossa. Ihanaa. Hän pelastui. Jee. Hyi, taas noi askeleet. Hyi. Se koputti sitä sairaalan ovea vissiin. Hyi kammaala, sanon minä. Mut okei, jee! I did it! Ensimmäinen jäi eloon. Ihme. Okei, dude. Voi sanoa, että ei mitään helppoa ollut. Tai oli tää sillä helppoa, että mä olin tehnyt jo väärät valinnat aikaisemmin, mutta entä sitten soittaja kakkonen? Se radioliike. Mulla ei oo mitään hajua, miten mä sen häntlään. Okei, sit täällä on taas tää silleen, että nää samat, että me kotiin. Huh? Sä oot turvassa niinku sisällä ja soita poliisiin. No, sä oot turvassa sisällä. Sä oot on tää sama juttu, että tää tuskin vaikuttaa vielä mihinkään. Nyt se kertoo, että siellä on se isokokoinen murhaaja koputtelemassa ovelle ja eli viimeksi kun mä sanoin vissiin tää, että oon niinku hiljaa ja oon niinku piilossa. Mut sitten se rupesi kuitenkin niinku kertomaan niinku näistä niinku asioista. Joten pitäisi sinusta kysyä, että mitä asioita sun lähellä on, koska se rupeaa kertoa niistä muutenkin. Hyy, kun se koputtelee sit. Kauhiaa. Mä en tykkää tästä äänestä, niinku siinä olisi lasia siinä ovessa. Mut okei, viimeksi mä painoin tätä. Jotain, sieltä tuli jotain aasialaista laatukamaa. Tai jotain. No täällä on sitten radio, ring the bell, tai turn on the TV. Eli se käyttäytyy äänen mukaan. No pitäisikö mun sitten tehdä niinkin, että mä laitan TVn päälle? No koetaan laittaa TV päälle. Toivotaan. Okei. Miksi sieltä TV:stä kuuluu mitään? Ei, se on taas siellä piilossa. Miksi rupeat puhumaan sille? Okei, tää tyyppi kuoli taas. Ja niin kuin mä sanoin, jos yksi kuolee, mä aloitan alusta tämän pelin, kunnes mä saan kaikki pelastettua. Eli yksi elossa, yksi kuoli. Mä aloitan tämän nyt alusta tämän pelin, joten hetki pieni. Eli se ei ole TV, se ei ole tämä. Ei täällä on kello tai radio. Ehkä laittaa sitten tää radio. Kokeillaan. Ahaa, kerro mullekin sun ideas, koska mä oon sinä, mutta mulla ei oo sun ideaa. Mut se menee laittaa radio päälle. Se laittoi mun stationille. Okei. Eli täällä pitää sitten... Täällä pitää sitten saada se hämättyä, eli älä satuta minua. Psst,
olen täällä. Ja sitten, mikä toi haju on? Oikein se paljastetaan, missä se tyyppi on. Oikein sille, good idea. No jos me halutaan hämätä ihmistä, niin me ei kyllä ehkä ärsytetä sitä. Mut sen sijaan me voitais ehkä laittaa varmaan tämä vähän sille, että psst, mä oon täällä. Kokeillaanpas tätä. Hei. Okei, sano melkein sama kuin hey, minä. I have really good stuff here at the back. Mikä toi heittonen oli? Mut okei. Se oikeesti meni sinne. Bravo! Toinenkin pelastettu, vaikka hän kuoli ennen tätä. No niin, 2 pelastettu 3. I'm so good, vaikka hän kuoli ennen tätä 2 kertaa. Hetkonen! Miksei mulla on Line 3? Kuka mua soittaa? Joo, mä vastaan. Ei kun niin, onko tää taas se... Onko tää muuttunut tää puhelinja tällä kertaa? Koska eikö se nyt ollut... Se creeperi. Hei, kamala! Niin soittaa siitä linjasta, mistä se tyttö soitti. I don't like deals. Eli. Viimeksi mä heitin tän vitsin, että onks sä hengästynyt. Sitten sanoin, että voinko mä auttaa ja voidis. No mä heitän varmaan jälleen kerran tän vitsin, koska nää tuskin vaikuttaa mihinkään. Mä heitän tän vitsin, koska se on hauska. Mä silleen... Okei. Eli nyt sitten meidän sähköt taas meni ja me pitää saada sähköt päälle. Not bad thing. 3, 1, 4, 2 ja pädäbiim, pädäbiim, äididiot. Mä olen valmis. Tekijät, ei tää on se hankala tapaus, joka menee noihin 4 taloon tuolla kartalla. Viimeisellä laitoin se talon 1. Tämä on problematiikkaista. Missään ei ole vihjeitä noihin taloihin. Mun mielestä toskaan ei ollut mitään vihjettä, joten... Tässä mä laitoin viimeksi tämän. Mä en ole varma, laitoinko mä tämän vai... Eikö mä taisin tätä ylimmää, että miksi sä soitit mulle? Mut sitten taas tavallaan se ei kysynyt tota, vaan se kysyi tätä, koska se rupesi selittämään tätä, joten kysytään mitä siellä on. Aika ilkeästi kysytty, mutta... Ei, se on tuolla nurkilla, niin kuin sanoi äsken. Sitten se näkee tuonne, jossa on se murhaaja. Aika muuten riskialtista. Se on tuolla, tai jossain tossa. Se murhaaja jossain täällä. Sitten se kuitenkin kävelee tästä ohi. Jos mä näkisin tuon murhaajan, mä lähtisin tänne päin, tai tonne päin, tai tonne ja tonne. Ei mä todellakaan menisi tonne. Mut okei, eli mun pitää nyt keksiä noin, mun pitää jostain löytää jotain vihjeitä noihin taloihin. Oh my god. Eli musiikki päälle, ja nyt mietitään, mitä voin auttaa. Eli viimeksi mä painoin tota 1. taloa. No siellä ei ollut ketään, niin meillä on 2, 3, 4. Mistä me nähdään, onko siellä ketään? Lukeeks täällä jotain? En mä tiedä, ei sieltä lue. Joo, mä en ole valmis vielä mihinkään. Onks nää? Oi, nää on ne talot! Mä ois tajunnut alunperin, että nää on ne talot, hetkonen. No nää ei oikein kerro mitään. Niinku, toi joku kello. En sittenkään tainnut kertoa mitään. Oh my god, onks täällä sit jotain? Täällä on kyllä jotain tällaisia ajojuttuja. Toivottavasti noi ei liity mihinkään. Toi musiikki on ihan mukavaa. Voinko mä niinku... Ah, mä voin repiä noita kasettejakin. Oh my god, I don't know. Kai mun pitää taas summissa valita joku talo. Eli mitä sun pitäisi tehdä? 1 se oli, se on 2, 3 tai 4. Tää musiikki ei kyllä auta mua tästä mietinnässä yhtään. Tässä ei ole niinku mitään, niinku noi vihjeet, noi nimet. Se on jotain kelloa sun muuta. Mun mielestä ne ei vihjaa mihinkään. Ellei mä sitten missannut siinä jotain, joka on ilmiselvä, mutta... Toi bensa-asema on tuolla. Siinä on 4 ja 3, semi lähellä sitä. Oiskohan se 3 tai 4, missä asuu... En mä tiedä, miksi se asuisi tuolla, se bensatyyppi. Se voi asua vaikka 1 tai 2, mutta se ei ole vaan kotona. Mistä minä tiedän, kuka täällä on kotona? Mun pitää niinku... mun ääni menee. Mun pitää löytää talo, missä on joku kotona. Oh mamma mia. No, mitä soitetaan 3? Koska viimeksi me otettiin 1, ei oteta viimeistä, vaan otetaan 3. Niinku keskeltä niin sanotusti. No niin, kokeillaan tätä. Kokeile 3, mä en tiedä kuka se on. Mitä? Ai! Mä vaan veikkasin, että se asuu jossain näistä. No nähtävästi osuin napakymppiin.
Totta, siellä on joku, okei, valot on päällä ja joku on siellä. Ja murhaaja katos. Bravo! Saiks mä tän nytten... Jaha, se heitti ne avaimet tolle. Okei. Eli, kiva. Sen pitää mennä tonne, vaikka murhaaja on tuolla. Eli se pitää mennä tänne Castationille ja... Okei. Ei sen pitää päästä Coast. Voi joku, mun pitää sanoa se taas suuntia, eli se haluaa Coast jonnekin ja sit se menee Kill Kennedyyn tai jonnekin ja oh my god. No niin, sweet deal, älä ässättele se, mä unohdan nää pian, jos et... No niin, hopi, mulla ei ole näin hyvä muisti. Anna minun jo painaa tätä, ne pitäis tuoda tuon sivulle. Noin. Hei, käästis on tuolla. Sitten tulee tälle Kill Kennedylle. Älä puhu. Ah, se pitää... Siis sinun pitää päästä tänne. Tällä kertaa minä en ole murhaaja number two, vaan mä oon pelastava enkeli. Hello, dude. Joo, kiitos. Mä tiedän, että mulla on hyvä ääni. Hyvä, se sai tankattua ja se on matkalla. Aha. Ei nyt se on... Ei se oli Kill Kennedy Woods. Eli mä sanoin, että se pitää mennä vasemmalle. Koska eihän se pääse suoraan, se menee nurmikolle. Laittaa se menee sinne vasemmalle. Ei nyt se niinku kaiken järjen mukaan menee nyt täällä. Se ajaa täällä. Ai se pysähtyi tohon. Hä? Siis mihin sä pysähdyit? Siis missä me ollaan? Dude! Mulla meni nyt sekaisin, missä sä oikein olet? Mä käskisin mennä vasemmalle, se pitäisi kaikkea järjellä olla täällä jossain. Tai sitten se pysähtyi tässä ekas. Se sanoi mihin se pysähtyi, mutta kun mä en näe noin kauas, mulla ei ole noin hyvää näköä. Hetki pieni. Okei. Okay. I don't know. Ehkä mä sanon silleen, että... No, entäs me käsketään sen mennä oikealle, kokeillaan. Okay, so at the crossroads you wanna take a right. Mä en tiedä enää, laitoinko mä sen... Aha, se löysi sen kyltin. Aha, onnistuinko mä? Oliko se oikein? Jee, mä sain sen oikein, perfecto! Ja diilit on mun! Mä tein sen, mitä? Siis missä tuolla se meni? Mulla oikeesti, mä kadotin sen. Mut okei, happy ending oli tämän päivän yöjuonto. Kaikki on pelastettu. Viimeksi olin murhaaja number two, mutta tällä kertaa mä olin pelastava enkeli number one. Mitäs meidän seuraavaksi? Aha, mä luulen, että tässä tulisi jotain creepyä, että se murhaaja tulee ja tappaa meidät, mutta nää lopettaa hetkonen. Tässä tuli vielä se yksi valinta. Oh my godi, mun on pitää vielä pelastaa mun työpari. Työpari, älä huoli, I save you. Tai sitten, tuleeko se tänne? Mä nyt ärsytin sitä aika pahasti. Niin, entäs se tulee nyt tosta ovesta tänne? Pelottavaa, onko tässä eri lopetus? Kauhiaa. Ei täällä on... mä laitoin viimeksi tämän. Sitten täällä on tää, että juodaan niinku drinksu. Sitten täällä on, että onks sä hullu? No mä voisin laittaa melkein, että onks sä hullu. Laitetaan tää. Let's make sure that guy's off the streets. Joo, me ei mennä mihinkään ennen kuin mennään. Alright. Eli me ollaan sisällä turvassa. Älä tule ovesta sisälle. Onks se... Okei, se ei ollut mun... Siis really? Kuoliko se mun kaveri silti? Mut okei, mä pelastin kaikki. Yeah, I did it. Yeah, I did it. Yeah. Mut joo. Mä jotenkin odotin, että kun mä pelastin kaikki, että se murhaaja olisi tullut niinku mun luokse, eikä sen mun työparin luokse. Mut, no.
Mut sen kun tää on trial-version, niin tästä saattaa tulla vielä laajempi versio joskus. Mut taas tää aloittaa itsensä alusta. Toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa painaa Matti, jos tuossa kanavalla. Muistakaa painaa tilasoppulaa ja klikata nimerkkiin. Se on 1700 pelivideota. Tältä rasoissa moikka! Yeah, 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 yeah.